No niin, huomenta vaan ja nyt ollaan 12.10. matkalla tän vuoden ekaa hirvijahtiin ja toi pakkanen on pieni, -1, niin katsotaan, olisiko se saanut vähän noita hirviä valkastuu liikkeelle ja mennään tähän heti seuran kodalle, niin kokoonnutaan. Mennään katsomaan vähän, että mitkä on suunnitelmat ja niin siitähän se lähtee aamu sitten kehkeytyyn johonkin suuntaan. No niin, aloitetaan tämän vuoden hirvijahtia ja saavuttiin tänne seuran kodalle, niin toi jahtipäällikkö tulikin jo, niin mennään vähän höpiseen, mikä on tulevan aamun suunnitelma. Rapistuu keli. Passit on jaettu. Mulle tuli tämmönen. Mä en niinkö mistä on pirun pitkälle näkymään sitten, niin laitetaan paukkua lippaaseen. Chacoplay. Tää on ollut kyllä hyvä paukku Mä oon täällä ampunut muutamia hirviä ja paljon noita kauriita ja peuroja. Tekee hyvän siistin jäljen, mutta ei juokse pitkälle. Pirun jäädä oottele. Saadaanko tilannetta? Joo, siellä on. Löysättiin koira, niin alkanut koira hakee. Pirun nätti keli on tulossa. Verrattuna koko oikeastaan puolet viikosta satanut, niin auringonpaiste ja pirun tyyni pakkas. Pieni pakkanen, ei täällä nyt maa ole jäässä, mutta hieno keli. Katsotaan löydettäisikö me mitään. No niin, tossa on
Tietohirvi. Siinä on sonni. Nyt se on tuossa lenkissä. Yksi passimiestä oli nähnyt sen menevän tohon, niin nyt se saatiin motitettua ja ajetaan tänne. Voi olla aika kuumat paikat, mutta saa nähdä kuinka rakettina se lähtee liikenteeseen, kun on nähnyt nyt ihmiset. Mutta katsotaan, kohta sen näkee, turha sitä alkaa spekuloida. Kohtapa se nähdään, että millä tapaa se lähtee liikkeelle. Tästä puoliin käppäilee passipaikkaa kohti. Ai. No niin, siinä koira löysettiin ja oli eka näköhavainto tästä. Ja koira löysettiin ja alkoi heti rytinä käymään. Pääsin sonnin ampua rovauttaan siihen. Tää onnistui hyvin. Huhhuh. No nythän tästä päästään nylkyhommiin. Onnistunut hirviähdealoitus. No niin, mennään vetään tuon hirvi pois tuolta mettästä porukalla. Päästään vetohommiin. Vai mitähän? Joo, just näin. Helppoa ja kiva. Oo. Mä kautta kukaan näitä ampuu tänne kauas mettään. Tästä välissä varmaan sen kantoimesta työstä. Katsotaan, päästäänkö tää nyt olla uimaan tuli. Tästä tää on Tää paukuu. Tää pitää siihen reunaan ja joo, mennään itse yli. Saadaanko me vedettyä? Saadaan. Työ ressu välissä. Ikkunen. Kai jos on ressu. Ei ole. Se on niin vinkkelissä toi. Tähän eteenpäin.
toi hirvi kyytiin nostettua ja viedään nyt Lahtivajalle päin sitten ja päätettiin päivä päätellä tältä päivää, niin jatketaan huomenna hirvijahtitouhuja, että oli sen verran porukalla tuossa menoja, niin päätettiin, että jatketaan huomenna hirvien perässä, niin katsotaan, josko ne nyt tulevana yönä liikkuisi enemmän. Ne ei ollut viime yönä liikkunut yhtään, kun oli kaameeta myteriä ollut tässä muutaman päivää, niin ei ollut liikkunut. No niin. Toinen päivä hirvijahtia ja laitetaan kuulaa pyssyyn ja katsotaan miten alkaa. Hirviä liikkuu. Koirat löysättiin justaan, niin katsotaan tulisiko tilannetta tälle aamuun. Taas on semmonen pikkupakkanen ollut ja olisiko hirvet liikkunut tänään vähän enemmän? Kohta nähdään. 2 koiraa lähtee eri puolilta liikkeelle. Osu! Ei oo kaukana. Se oli sonni! Joutuu vaan, niin mennään katto. Jaa. Tämähän on 5 piikkiä. Hyvä pojat, hyvä. Niin, oi jumakauta. Taakse osunut toi vitu Niin. meikäläisen taakse. Tiedä, kuka joutuu avaamaan. Korvet pois. Lauta. Hyvän kokon. Yhtään isompia ei voi ampua. Se on siltä. No niin, saatiin päivä päätökseen ja saatiin hirvi kärrylle, niin lähdetään Lahtivajalle nylkeen hirviin. Niin, hyvä avajais viikonloppu. Saatiin tilannetta aikaa ja niin edespäin, niin tästä on hyvä jatkella sitten seuraaviin jahteihin. Hirviä oli yllättävän hyvin nyt tänään liikkeellä. Tuossa oli useampaa havaintoa, mutta päätettiin nyt, että kun näin hyvä avajainen oli, niin sitten lähdetään nylkyhommiin. Tästä on hyvä jatkella.
No niin, hyvää huomenta ja ollaan taas hirvijahdissa ja justiin tossa jaettiin passit ja olisi tarkoitus lähteä kattoon tonne yksi veto, jos siellä olisi ollut havaintoa, kun lehmä ja vasan lupa on. Lehmistä on ollut havaintoa. Niin katsotaan, jos onni käy. Jaettiin passit tossa, niin lähdetään passia kohti. No niin, nyt siellä koiraneessa tulee hirvi. Mennään äkkiä passiin. Joo, nyt tulee. Aivan suora. Mennään passiin. Kaatuu! Vetele viimeisiä, siihen kaatu! Urino! Siinä se tuli koiraneessa, heitti aikamoiset lenkit tuo ensi alkuun ja kävi siinä, oli aika lailla edellä koiraa alkuun ja sitten koira sai sen tuossa kiinni, päästi muutaman älähdyksen. Haukuttanut ei paljoakaan, en tiedä mikä juman kautta kun karmeeta juoksua vaan ja sitten se tuli tossa, tultiin tänne parin äijän kanssa passiin tänne eteen ja sitten katsottiin, että koira alkoi kääntää ihan suoraan kohti ja tuli sitten, tässä on tuttu kulkupaikka ja sitten sieltä alkoi rytinä käymään, niin katsoin kun tämmönen pienehkö lehmä tuli sitten sopivalle paikalle ja saatiin siitä lehmän lupa vähemmäksi. Ei muuta, aletaan heittelee mahoja pois. Ei sitä isoa jälkeä jää tästä. Joo, ei isot soirekot. Heitetäänkö me sen saatana Selät. tää on nyly. Palaks tossa punainen? Ei pala. Kyllä. Se on sit pois päin. Laittaa noin hanskat, kun tuli haava. Ota vaan tästä ja... Pitääkö se aukaista eka se kauan? Mä terotin nää nyt viimeksi, mutta saa nähdä kuinka kauan pysyy terävä. Niin. Tää on tää pilkkaterentä ja hirveä. Tupa. Verkko ollut. Onko se terassa?
Saa polttaa. Ei ampumatta kuule. Ei. Joo, kyllä me tässäkin valmiina oltiin. Se tuli niinku tarantaamasta, nyt tulee meille. Niin. Sitten pamahtikin jo. Se käänsi, kun koira sai sen kiinni tuossa vielä ennen. Niin kuin haukku pikkuisen Niin. tuossa vuoren kylissä. Sillä se tuli aika vauhtia. Aika lujaa. Nopeita toimintaa. On se, että ihan hyvä. Tässä oli tämmönen... Oltiin ihan oikeassa paikassa, ettei oltu täällä. Ottakaa jäämme oikein naruja. Tää on keuvonaru. Onko kaikki aseet ja kaikki on? Pieni hetki. Kaikki pääsi vähän mukava. Joo. Tässä on maasta. On kaikki. Vesi oli lähellä. Kaikki viimeisen päälle. Onko meillä mitään liikaa? Värittääkö vielä siitä? Laitin siitä pysyä. Se on ihan sairaasti ja... Syö. Toi meinasi, että se sen verran vasoja vai niin. Meidän taas vasoja oikein niin paljon. Tulihan myös toi Heikki, niitä kaksosia alkuun. Muistatko sä paljon Timona? Mitähän se on ollut?